No joo, uusi vuosi ja uudet kujet. Tai aika lailla samat kuin ennenkin, eli Pösöllä jatketaan rallihommia. Pösö on laitettu kaikessa hiljaisuudessa ajokuntoon ja pari lähtöharjoitusta minä olen ottanut tuossa. Kokeillaan käynti. Ekkaa kertaa heinäkuun jälkeen. Käytä kaasu. Eikö ole joku johtopaikalla? Ei ole kaikki paikalla. Se kuuluu. Ota käsimikin. Missä on mikki? Nyt se lähtee. Kokeilin lisää valloa, vai eihän sitä ollut. Ah. Näyttää ei oo pykäli. Kato ottaa, loittyykö pykäli. Pakkivaloihin toimi. Pakkivaloihin pelas. Kaikki tuntuis pelaava ihan oikein.
Eikä siinä. Loput puuttuu ennen. Äkkiä sammu. Onko nyt hyvä mieli? Nyt on hyvä mieli. Onko liian hyvä? Etin kylyyn. Lähetään äkkiä sisään. Joo. Sen enempiä reenejä tuskin ei kereitä. Varmasti kereittäisi, jos kopeuvuttaisi ennen piippolaa ajamaan, mutta saattaa olla, että ajellaan samalla lämpimillä, mitä on Nivalan kapinarallista jäänyt tuntumaan, niin mennään niillä. Eihän tässä ole kuin 5 kuukautta ollut taukoa pösöillä ajamisesta, niin sehän muistuu äkkiä mieleen. Tässä on nyt aika paljon kaikkea muuta touhuttu kuin rallihommia. Koitettu vähän olla rallista lomalla niin sanotusti, kun se kuitenkin tästä tammikuun alusta tuonne lokakuun loppuun noita kilpahommia on jokkista ja muuta, niin nyt on sen tää joulukuun aika vähän niinku levähetty. Ja touhuttu ihan muita. Millakin on jääkiekko maalivahi hommiin ruvennut tuossa, niin sitä on valmentanut vanhana maalivahtina itekin, niin millaista on leivottu maalivahtia? Ja itse olen vaan jatkanut itteni koulimista, kun pikkujouluissa särky takareisia. Jouluna oli korona. Ja justiin tänä aamuna heitin tuolla lippaset tuolla tankkauspaikalla, kun oli pikkusen liukasta, niin on kyynärpää turvoksissa. Koitetaan hengissä selvitä tämä viikko, että pääsis ajamaan kuitenkin Piippolassa. Nyt on ensimmäinen päivä 2023. Pitää koittaa kaikkiin videoihin muistaa oikea vuosiluku laittaa. Se on hyvin todennäköistä, että ensimmäisiin koosteisiin Piippolan inkaareihin, niin voi olla, että siellä väärä vuosiluku vilahtaa jonkun aikaa, mutta kyllä sitä joku muistuttaa sitten. Lisävalo on lyöty keollaan. Se pitäisi käydä tuossa kartanolla suuntaamassa, mutta siellä tullut niin paljon lunta, että tänään ei tehdä sitä. Kojeen lauta ja koko sisusta on ihan tuommoisessa hiekanpölyssä. Kaikki pitäisi pestä ja puunata ja lasit ulkoa ja sisältä ja silleen. Ja kattoa me ei ole pakkeloitu kaajon jäljiltä, kun se kaattuu kuitenkin vielä tällä kaudella ja pessimisti ei pety, niin mennään tämmöisellä jokkiskuosilla. Mitähän vielä? Kylläkään täällä pitäisi kaikki olla sammuttimia, on hommattu leimat. Niissä on taas joulukuulle leimaa. Mulla oli ihan älyttömästi kaikkia juttuja tuolla mielessä, kun minä nappasin kameran pirtissä ja lähdin pihalle käppäilemään. Unohtui sitten sinne pirttiin ne kaikki ideat, että mitä minun piti tässä videolla teille kertoa, mutta. Sponsorit pysyy aika lailla samana, tai oikeastaan täysin samana viime kaudesta. Ja tosiaan, mitä ajetaan, niin harrasterallisarjaa. Anteeksi, boostelliharrasterallisarjaa tarkalleen ottaen ajetaan. Ja vielä tarkemmin ottaen, niin pohjoisen sarjaa, kun on etelä ja pohjoinen erikseen siinä harrasterallisarjassa, niin me kierretään tämä pohjoisen sarja, eli Piippola, Kontiolahti, Suomussalmi ja
Siikajoki. Ja sitten tietenkin niin kaikenlaisia satunnaisia kisoja ja nimenomaan rallia ja sprinttiä ja sitten tota jokkistahan me vähän on suunniteltu ajavamme taas. Mitä sitä muuta? Piikkirenkaat on vielä ihan ok kuntoiset. Näytetään parempia renkaita, eli takarenkaita. Takana on melkein, no ei voi sanoa, että uuden veroset, mutta välttää, tai siis todellakin välttää, mutta eturenkaat on sitten tämän näköiset. Kyllä nämäkin on vielä tosi hyvässä kunnossa tälleen harrastelijalle. Pikkusen on piikkiä hävinnyt tuolta eturenkaasta, mutta ei anneta sen haetata, koetetaan paikata käsillä. Ja tämän vuoden kisoja, jos mietitään, Piippola ei ole oikein meille sille ollut semmonen suotusa. Viime vuonna, nyt on vuosi vaihtunut viime yönä. Enpähän muista nyt yhtään monen sijaan me oltiin, mutta tuota, päästiin maaliin. Mutta ei ole oikein niin kuin ne tiet passannut itselle oikein. Sitten Kontiolahti. Kontiolahdella on ihan jees tiet. On silleen tykännyt. Toissa vuonna vedettiin hankkeen kakkosella, jäi kesken kisaa. Viime vuonna päästiin maaliin, mutta ihan oma ujostelu jäi harmittamaan siinä, kun menetettiin sijoituksia. Sitten Suomussalamiralli. En tiedä, yllättyykö kukaan, jos väitän, että on talven paras ralli. Pikkusen saatan vettä kotiin päin, mutta tuota, se on... Sotkinko minä silmäkulumaan jolle? Joo. Oli jotain mustaa sormissa, niin piti pyyhkiä silin. Saatan vettä vähän kotiin päin, jos sanon, että Suomussalamiralli on talven paras ralli. Sitä on vähän vaikea arvioida näin, kun tällä kylällä asuu. Eli ei siitä sen enempää. No sitten pohjoisen sarjaan vielä kuuluu tämä Siikajoen kisa kesällä. Niin. Se on ihan arvotus, minkälaiset reitit siellä on. Veikkaan, että aika vauhikkaita teitä, mutta se on ihan vaan veikkaus, että en tiedä yhtään minkälaista reittiä on Siikajoella luvassa. Mutta mielenkiinnolla odotellaan. Ja toivotaan, että auto pelaa ja kuski pelaa, että ei vejetä Piippolassa heti vehkeitä jokkisaatoksi, että pääsis ajamaan kaikki sarjakisat. Se olisi ensinnäkin ensimmäinen tavoite, että pääsis kaikki sarjakisat ajamaan. Ja jos sijoitusta mietitään, niin uskaltaisin väittää, että viien sakkin voisi omassa luokassa olla sarjassa mahkuja, jos tiellä pysytään ja vauhti pysyy hyvänä. Se on vielä sen verran heitellyt itsellä se taso, että siinä vielä vaaditaan tekemistä, että se taso pysyy hyvänä koko ralli alusta loppuun. Kun välillä tulee niitä suonenvetoja, että ollaan yhtäkkiä kolmantena ja seuraavalla pätkällä sitten saatetaan olla kahdeksantena, kun ei enää uskallakaan työntää niin kuin edellisen pätkä on mennyt, että se vaatii vielä tekemistä itsellä, mutta koko ajan parempaan päin. Katsotaanhan paljonko meillä on kuskia tuolla Piippolassa.
156 yhteensä ja 19 kuskia on meidän luokassa, niin siellähän on hyvät kapinat tulossa ja sitä on vielä kolme tuntia aikaa ilmoittautua, niin eiköhän sinne saada melko hyvät kapinat aikaa. Ja tälläkin kaudella tehdään jokaisesta kisareissusta vlogi. Ja sitten semmosena uudistuksena niin sanotusti tälle kaudelle on suunniteltu, että tehdään myös kaikista kuvausreissuista video. Niitäkin on porukka kehunut, että on ollut kiva kahtoa, niin nyt on mahdollisuus tänä vuotena niin päästä kaikkiin autourheilutapahtumiin meidän matkassa kotisohvalta käsiin. Niin. Varmasti mukavia reissuja tulossa. Käydään kuvaamassa rallia ja jokkista ja rallisprinttiä. Aina kun ei itse ajeta. Materiaalia saadaan kyllä. Vaihekeppihin on vielä kiinni. Ja vaihteet menee päälle. Kaikki hyvin. En tiedä. Eikä tässä tämän kummempia. Teki mieli tehdä teille video ennen ensimmäistä kilpailua. Tulevana lauantaina ajetaan Piippolassa 24 pakkasta luvattu. Eli aika kesy talvi aloitus. Vaan ei mulla oikeastaan tämän kummempia. Ei mulla oikeastaan alun perinkään ollut mitään asiaa, mutta halusin tehdä videon, kun tylsää on, niin sitten se ei auta kuin mennä talliin ja ottaa kamera ja lätistä kameralle yksinään täällä kylmässä tallissa. Lämmitin koittaa lämmittää, mutta tämmöstä se on välillä. Tästä se alkaa kausi 2023. Tästä mennäänkin sitten jonnekin lokakuun loppuun asti. Semmoisella vauhilla, että koittakaa pysyä mukana. Ei muuta kuin hei hei. Kerrohan terveiset kahtojille. Joo, terveiset kahtojille.